TT4 2016 Opit tekniikka kirjoneule. Kirjoneule on yleensä sileää oikeaneuletta, jota neulotaan 2 tai useammalla värillä kuviopiirroksen mukaan. Kuviopiirrokseen on merkitty kaikki kirjoneulekuviossa käytettävät värit, joko eri väreinä tai merkkeinä. Piirrosta luetaan oikealta vasemmalle ja alhaalta ylöspäin. Kerroksen molemmat värit otetaan työhön yhtä aikaa. Työtä helpottaa sormeen kiinnitettävä langan ohjain, jolloin eri värit pysyvät järjestyksessä sormella. Poimi neulottavalla puikolla langan ohjaimelta aina samaa reittiä oikeanvärinen lanka ruutupiirroksen mukaan. Näin myös työn nurjasta puolesta tulee siisti. Kirjoneulekuviossa voi olla samanaikaisesti myös useampia värejä. Tässä mallissa kerroksella 7 on 3 väriä saman kerroksen aikana. Ota kaikki 3 väriä työhön ja neulo silmukat värijärjestyksessä ruutupiirroksen mukaan. Kirjoneuleen neulominen on kätevintä pyöröneuleena, mutta avoimena neuleena nurjan puolen kerroksetkin onnistuvat mainiosti. Kuljeta tällöin lankoja työn nurjalla puolella ja neulo silmukat nuriin ruutupiirroksen mukaan. Yli 4 tai 5 silmukan mittaiset lankajuoksut tulisi sitoa työn nurjalla puolella joko neuluessa tai seuraavalla kerroksella. Nosta pitkä lankajuoksu puikolle ja neulo silmukka ja puikolle nostettu lankajuoksu silmukan värillä, jolloin lankajuoksu sitoutuu työn nurjalle puolelle kiinni.